Oon samaani taika, uskonen pohjoisen kasvatti, enkä mikään hullu. Nää hommat etenee, vaikka se niitä vaivaa. Näin mä oon tänne tullu. Oon samaani taika, uskonen pohjoisen kasvatti, pohjoisen kasvatti, pohjoisen kasvatti. En pelkää, vaikka haukun jokasta lääkäriä. Horoksi mä hyppään täältä Saamen maahan ja muutun, vaikka poroksi oon. Mieli sairas vaan sun mielessä, terve jätkä. Pakkohoitoa, onko joku pielessä? Veronmaksajien rahoilla kemut kustannettu. Meidän junnuille ajatusrakenteista annettu valtaa pitävät. Ei haluu, että jengi alkaa herätä. Vallankaapajat on jo pitkällä, ei enää adresseja kerätä. Jos tää on muuten psykoosi, niin tää on aika kollektiivinen sellainen. Oon samaani taika, uskonen pohjoisen kasvatti, enkä mikään hullu. Nää hommat etenee, vaikka se niitä vaivaa. Näin mä oon tänne tullu. Oon samaani taika, uskonen pohjoisen kasvatti, pohjoisen kasvatti, pohjoisen kasvatti. Oon samaani taika, uskonen pohjoisen kasvatti, enkä mikään hullu. Vaan näin mä oon tänne tullu. Oon samaani taika, uskonen pohjoisen kasvatti, pohjoisen kasvatti. Nää hommat etenee, vaikka se niitä vaivaa. Meidän sukupolven jälkeen tää ei enää jatku, eikä enää vuonna 2050 haise bensan katku. Koko yhteiskunta meidän ansiosta muuntumassa. Meidän raha on täysin koko valtion kassa. Matela tulee täältä ja junnojen päät nyökkää. Koko jengi heränneenä yhtä aikaa hyökkää. Ne pakko piikit, tiedätkö, sattuu. Onneks oon jo täällä, tuli skumppa pullo avattu. Tällaista vaan juodaan. Noniin. Samaani taika, uskonen pohjoisen kasvatti, enkä mikään hullu. Nää hommat etenee, vaikka se niitä vaivaa. Näin mä oon tänne tullu. Oon samaani taika, uskonen pohjoisen kasvatti, pohjoisen kasvatti, pohjoisen kasvatti. Oon samaani taika, uskonen pohjoisen kasvatti, enkä mikään hullu. Vaan näin mä oon tänne tullu. Oon samaani taika, uskonen pohjoisen kasvatti, pohjoisen kasvatti. Nää hommat etenee, vaikka se niitä vaivaa. Lääkäriä. Horoksi mä hyppään täältä Saamen maahan ja muutun, vaikka poroksi oon. Mieli sairas vaan sun mielessä, terve jätkä. Pakkohoitoa, onko joku pielessä? Veronmaksajien rahoilla kemut kustannettu. Meidän junnuille ajatusrakenteista annettu valtaa pitävät. Ei haluu, että jengi alkaa herätä. Vallankaapajat on jo pitkällä, ei enää adresseja kerätä. Jos tää on muuten psykoosi, niin tää on aika kollektiivinen sellainen. Oon samaani taika, uskonen pohjoisen kasvatti, enkä mikään hullu. Nää hommat etenee, vaikka se niitä vaivaa. Näin mä oon tänne tullu. Oon samaani taika, uskonen pohjoisen kasvatti, pohjoisen kasvatti, pohjoisen kasvatti. Oon samaani taika, uskonen pohjoisen kasvatti, enkä mikään hullu. Vaan näin mä oon tänne tullu. Oon samaani taika, uskonen pohjoisen kasvatti. Nää hommat etenee, vaikka se niitä vaivaa. Meidän sukupolven jälkeen tää ei enää jatku, eikä enää vuonna 2050 haise bensan katku. Koko yhteiskunta meidän ansiosta muuntumassa. Meidän raha on täysin koko valtion kassa. Matela tulee täältä ja junnojen päät nyökkää. Koko jengi heränneenä yhtä aikaa hyökkää. Ne pakko piikit, tiedätkö, sattuu. Onneks oon jo täällä, tuli skumppa pullo avattu. Tällaista vaan juodaan. Noin. Samaani taika, uskonen pohjoisen kasvatti, enkä mikään hullu. Nää hommat etenee, vaikka se niitä vaivaa. Näin mä oon tänne tullu. Oon samaani taika, uskonen pohjoisen kasvatti, pohjoisen kasvatti, pohjoisen kasvatti.
nätti nää hommat etenee, vaikka se niitä vaivaa. Horoksi mä hyppään täältä Saamen maahan ja muutun vaikka poroksi oon. Mieli sairas vaan sun mielessä, terve jätkä. Pakkohoitoa, onko joku pielessä? Veronmaksajien rahoilla kemut kustannettu. Meidän junnuille ajatusrakenteista annettu valtaa pitävät, ei haluu että jengi alkaa herätä. Vallankaapajat on jo pitkällä, ei enää adresseja kerätä. Jos tää on muuten psykoosi, niin tää on aika kollektiivinen sellainen. Oon samaani taika, uskonen pohjoisen kasvatti, enkä mikään hullu. Nää hommat etenee, vaikka se niitä vaivaa. Näin mä oon tänne tullu. Oon samaani taika, uskonen pohjoisen kasvatti, pohjoisen kasvatti, pohjoisen kasvatti. Oon samaani taika, uskonen pohjoisen kasvatti, enkä mikään hullu. Vaan näin mä oon tänne tullu. Oon samaani taika, uskonen pohjoisen kasvatti. Nää hommat etenee, vaikka se niitä vaivaa. Meidän sukupolven jälkeen tää ei enää jatku, eikä enää vuonna 2050 haise bensan katku. Koko yhteiskunta meidän ansiosta muuntumassa. Meidän raha on täysin koko valtion kassa. Matela tulee täältä ja junnojen päät nyökkää. Koko jengi heränneenä yhtä aikaa hyökkää. Ne pakko piikit tiedätkö sattuu. Onneks oo jo täällä tuli skumppa pullo avattu. Tällaista vaan juodaan. Noin. Samaani taika, uskonen pohjoisen kasvatti, enkä mikään hullu. Nää hommat etenee, vaikka se niitä vaivaa. Näin mä oon tänne tullu. Oon samaani taika, uskonen pohjoisen kasvatti, pohjoisen kasvatti, pohjoisen kasvatti. Oon samaani taika, uskonen pohjoisen kasvatti, enkä mikään hullu. Vaan näin mä oon tänne tullu. Oon samaani taika, uskonen pohjoisen kasvatti. Nää hommat etenee, vaikka se niitä vaivaa. Jotain on varmaankin tullut selitettyä, semmoista kerrottua, kirjoitettua, räpättyä, kuvattua joku video tai jotain, että on onnistunut herättämään sellaista ajattelua taas, että voisiko mulla olla vaikka joku muu kuin kaksisuuntainen. Ja mä silloin jo sanoin joillekin naisille, että kun te aloitatte puhumaan ääneen elämässä jonkun toisen, mun yleensä vakava tämmönen ongelma, että mieli ja se on semmoinen mielenterveyden häiriö, semmoinen vakava, että kun sitä oikein puhutaan, niin siitähän se paisuu ja hurjemmaksi vaan menee sitten semmoinen ajatus syntyy sitten semmoinen vähän isompi. Ja tiedättekö, kun sitä oikein sitten yhden ihmisen niin kuin mieltä ja päätä oikein rassataan ja puhutaan ja sitten sanotaan vielä psykoosikin sitten monta kertaa ja kaikkea, niin näettekö te itse, mistä te niin kuin puhutte siinä ja niin kuin tälleen. Mähän en ole tosta enää moksiskaan, se ihan silloin joskus. No 2016-17 oli kaikista hurjin mylly niin kuin siinä, ja silloinkin oli aika paljon sellaista tahallista lietsontaa, että saadaan sitä semmoista hullua. Yksi äijä on niin kuin levitoi melkein, että se on semmoinen ja Suomi 24 ja Ylilaudalla ja Facebookissa ja tälleen. Mä silloin tsiikkailin yli 3000 viestiä pelkästään Matelasta ja kaikkeen, että mun ympärillä pyörii kans niin kuin
tällainen, niin mä oon alkanut tehdä siitäkin hei huumoria ja semmoista hyvän mielen juttuja siihen heittiin ja vihaankin vastaamaan rakkaudella ja kaikkea tällaista. Mä, että kyllä me nyt mennään, nyt ei enää auta semmonen tahallinen vääntely siellä, että joku on, mä oon hyvässä tallessa täällä ja sit sekin vielä, että niin hei, mitä mä teen, musiikkia, se ei haittaa hei ketään, että niinku jarruu nyt muutamat siellä ja teille sanoisin, että varokaapa, ettei kohta teistä aleta ole huolissaan, että nyt loppu hei tollanen ja tota niin, kerran tota niin, on käynyt semmonenkin, missä yksi tyyppi on ollut enemmän kuin muut niin kuin tosi megasti ja ettehän te siitäkään enää hyvise ja höpötä koko ajan, miten se on mielisairas. Kun se todisti, että se osaa tehdä, sitähän mekin tehdään, niin miksi? Hei, höpö nyt. Ja sitten tota, mietin tätäkin, että milloin on sen aika, että alkaa se aika, missä kun se enteilee siinä biisissä, että hei, ne sodat loppuu, rakkaus voittaa ja kaikkea. Mä puhun tästä, niin joku sanoo, että sä oot mielisairas ja sulla on ongelmia päässä. Mä et, ai jaa, säkö sitten uskot johonkin tota niin, yli johonkin sotajohtajaa siellä, että sitäkö sä fanitat sitten, oot sen puolella, etkö meidän, niinkö? Niin tämä kans, että kun sit on vielä semmoista, että kehen uskotaan ja kenen maailmankuvaan, ideologiaan ja todellisuuteen sit saa uskoa, jos ei omaan itseluomaansa kuplaan saa mennä ja siinä olla ilman, että tullaan tahallaan vielä selittämään sitä huolissa olemisjuttua, minkä käyntiin saaminen on aika semmoinen tahallinen teko sieltä. Et se loppu nyt. Mäkin voisin aloittaa jonkun yhden tyypin piinaamisen, tiedättekö, ihan tahallaan ja sit vielä sen kiusaamisen siihen päälle. Mä tein joskus semmoista, mutta silloinkin tyyppi on itse alkanut mulle tosi vaikeaksi ja sitten mä semmoisella hyvällä huumorilla kuitenkin niinku kettuilen, enkä silleen niinku tahallaan ja ilkeästi. Ja tossakin kuisi ei käsität niinku asiat ja näet. Mie sanon täältä, että elämää vaan on tää ja tota, musiikki siihen vielä, niin hyvä tästä tulee. Kuunnelkaa rakkaat ihmiset enemmän musiikkia, lopettakaa kaikenlainen turha heittaaminen, kiusaaminen, kaikki semmonen, niin eiköhän tää tästä sitten vielä. Tota niin yksi juttu kans, niin mikä lie tota työnantaja mulla, No se on aika iso taho, semmonen levyyhtiö, semmonen iso tyyppi. Niin siellä on, huolestukaa nyt siitäkin sit hei vielä. Pohtikaa, muuttukaa lääkäreiksi ja alkakaa miettiä mikä mulla on. Mä tohonkin loin videot oikein valmiiksi, semmoset kaikkea, että sieltä saatte tutkia. Ne on laitettu jo säveliksi ja kaikkea, että sä voit sit sitä miettiä. Vaan haluatko huolestua mun tuottajasta, että onko sillä kaikki hyvin vai mitä? Onko sulla oma elämä sitten vai pitääkö meidän elämään tulla tahallaan tollasena? Hei, mieti ihan oikeesti vähän. No niin, no sitten tota sitä kanssa, että pakoa mun on nää selittää teille ja puhuu, ettei se sitten käynnisty taas se semmonen mylly. Kun mä haluan käynnistää semmosen kivan myllyn, mikä pyörii, ei semmoista ärsyttävää vihaamiskilpavittuilu vasikointimyllyä, kun tää on joku kilpavasikointikilpailukin ollut välillä. Mä et hei stop nyt oikeesti jää tähän. Näin niinku haloo sullekin. Niin, tollain.